Tää voi olla vähän hot take, mutta mä en itse kyllä tykkää tosta Attack on Titanista. Joo, mä en oo siis koskaan kattonut, enkä kyllä halua katsoakaan. Mä veikkaan, että mäkään tykkäis siitä. Attack on Titan on best. Kuka tuo sanoi? Oi. Autocorrect. Kyllä, kyllä. Tuo kuulostaa niin härskiltä toi Attack on Titan. Niin, mullekin tuli vaan mieleen tissien hyökkäys. Tissien hyökkäys. Nyt tänne, kiitos. Nyt, heti, välittömästi. Kuka sen sanoi? Moving on. Ai. Se ajaa teet pihalla. Mä pääsin pois ja Hatsi tuli viereen. Mitä? Mitä ihmettä? Vitsi mikä säkä. Pian tee se sinnekin, kun tätä kahtoo kumpikin. Nyt syöksyi sukkula Venukseen. Jumalauta kakarat, jotta televisiosta. En odottanut tota. Mä lauloin sen liian hyvin. Tohon kommenttiin siis. Mut se tuli heti mieleen. Kyllä. Ei iso kiitos Sami. Joko meni Little Nightmares 2 läpi? Mitä tapahtuu? Juu. Moi kaikille. Minä olen Piupapa. Patisti pöytäliina. Sä et varmaan sanonut pöytäliina äsken. Sanoinpas. Sanoit. Okay. Joo, siis siinä Jopen laulussa sanotaan se, että jollakin on patistiini, niin minä naisen komian lesken, jolla on patistiini pöytäliina. Niin, mä ajattelin, että mä kuulin ihan omiani. Hiiala housuja hoi. Noniin. Kiitos tosta. Kati. Kyllä. Nostalgian trippi. Kyllä. Terhi. Mitä? 50%. Tää juoksukin on niinku tää olis ihan just niinku kuukottamassa hengiltä. Onks tää edes juoksu vai kuvitteliks mä vaan, että ehkä mä vaan kuvittelin. No hei, meillä on pikkuinen mappi, että se helpottaa. Ja mieti, kuin ylpeä sä voit olla itsestäsi, jos sä oikeesti selviät vaikka hengissäkin tästä. Juostaan! On aikamoista. Okei. Jotenkin pahaenteisen olosta, kun tää kävelee niin hitaasti ja sä tuut tosta rekasta. Et yhtään lähemmäs pääse. No kun sä oot niin pahaavistavattomana siellä tietokoneen luonnosta, kun sä hiivit tätä hitaasti toisen selkää kohti.
Noniin. Musiikiksi mukaan. Niin, mitä täällä oli tekemässä? Haukkuu vaan tylsäksi haamuksi. No onhan tää nyt tylsä. En tee juuri mitään. Tääkö pitäisi olla pelottavaa? Vittu piikkapuu itelle, saatana. Terve Hauva, näin mitä sinulle kävi. Ihmiset ovat pahasta. He ajattelevat omaa etuaan. Mitä tarkoitat? He ovat valmiita tekemään meille asioita, jotka karsivat meistä heidän mielestään huonoja ominaisuuksia. Eikö muiden tee meistä koirallisesti sitten vain parempia? Mietipä vähän. Sinäkin siinä mopsina. Naamasi on niin lytyssä, että et saa kunnolla henkeä. Kun itse viimeksi luotin ihmisiin, heräsin ilman palleja. Wow. En ylläty, jos sinutkin on operoitu. Anna mennä. Kurkista jalkoisi väliin. Mitä näet? I see. Absolutely nothing. Minutkin on operoitu. Ei yllätä. Kuule, tulehan Aavikkokylässä käymään, kun joskus olet lähistöillä. Sinne me, ihmisten käsittelemät ja sen jälkeen hyljetyksi tulleet koirat olemme kokoontuneet. Tuosta luolasta pääset ulos vuoren uumenista. Nyt minun on mentävä. Jutustellaan Aavikkokylässä lisää. Oh no! Don't go, my friend! Niin dramaattista, Herran Jumala. Saatana! Yeah! Satana! Ei siihen mennyt varmaan kuin puoli tuntia. Kuitenkin. Nyt jos se olisi niinku jotain. Mitä heittää? Heitä tää pompula vittu. Saatana. Noniin. Sinne läks vittu ponnari. Mä en kuulu yhtään mitään, mitä te puhuitte, mutta kiitoksia Sami Raidista. Moi Sami. Oi. Niin meillä on siis Maikki. Niin onkin! Oi, sori. Oi kavala, kun mä kiljasin anteeksi. Ei! Pitää se kaappiin mennä. Lopeta. Hirveä paniikki. Hyi. Ei! Vitsi. Ui. Kavala. Olin pistänyt se kaappia lukkoon, niin se nappasi. Oi saakutti! Moro moro! Mitä jäpää? Tai tyyppi. Tai henkilö. Hyi vittu. Mä katsoin ensin vaiheen suoraan tonne ja sit mä siirsin katseeni tonne ja huomasin se vasta sitten. Hyi että. Mä painoin sitä jo! Perkele! En ehtinyt! Ehtinyt! Oh! Tässä saa hyviä pieniä kakkahalvauksia. Oh!
intruder, send. Oh. Nyt oli lähellä, Herra Jumala. Meinas kosahtaa peli siihen. Joku hengittää jossain. Sinä! Meidän vanha tuttu. Mhm. Mikä tää ääni on? Oi! Oh! Mikä tää musiikki on? Oh my god! On tämmösiä apua. Siis koko kropan läpi meni ihan hirveet kylmäväreet. Apua. Herranjesta. Huhhuh. Sinä apua, mikä sä oot, me pois. Sä katot mua sieltä. Tätä mä just pelkään. Minkä takia nää tulee tälleen? Mitä sinne tapahtui? Se meni osiin. Oh! Mä en tuu sun tielle. Oh. En mä tiedä mitä se siinä tekee, mutta... Mitä? Missä? Kuka? Mitä? Kuka? Jeesus! Oh. Pieni paska-alvos siitä. Morjesta pöytään. No sori, mut sä et kuulu tänne. Missä täällä oli omenataulu? Täällä. No niin, kato. Hän muistuttaa, että omenapäivässä pitää mielen virkeänä. Ja silmät mustana. Ai ai. Oi. Päivää. Miten pelit sujuu? On tuo kyllä jo aika brutaali tapa kuolla. Ei pittu. Recovering. Sä oot puoliksi muuten ulkona. Jep, mä huomasin kans. Pelikin.
Peli päästi mut vittu läpi tosta Klippiä. ovesta. Klippiä nyt äkkiä, kiitos.